Jos sä oot aloittamassa ampuma-aseen harrastusta, sellainen pieni vinkki. Sä voit hankkia itsellesi tällaisia latausharjoituspatruunoita. Niitä löytyy metallisia, niitä löytyy muovisia ja niitä löytyy myös eri kalibereille, koska on erilaisia aseita. Mitä niillä voi tehdä? Sä voit opetella niillä turvallista asekäsittelyä ilman riskejä sekä aseen toimintoja. Esimerkiksi lippaiden lataamista, kuinka se syötetään turvallisesti aseeseen, latausliike, varmistimen käytöt sekä kuinka poistetaan patruunoita, lippaiden vaihtoja, häiriön poistoja. Jos sut löytyy myös pulttilukkonen tai isompi kaliberinen, esimerkiksi reserviläiskivääri tai metsästyskivääri, sekin onnistuu. Sama juttu, sulla on tämmöisiä reserviläiskiväärejä. Sä voit opetella niillä ihan samoja juttuja. Lippaan syöttöä, kuinka ne ladataan, häiriön poistot. Jos sä haluat oppia näitä taitoja lisää, ilmoittaudu Nightside Finlandin asekäsittelykursseille. Tiedot löytyy videokuvauksesta.